No niin, nyt meidän tulee tähän linjoille taas linjoille. Ja kylläpä se on helppo hengittää. Juman kautta, kun on helppo hengittää taas. Ei oo nenä tuukossa, ei oo kurkukkipee. Kun on siivottu, niin on paljon parempi olo. Kyllä on mahtava. Joo, mä tässä justiin tulin kotiin päin. Kattokaas, mä sain tällaisen kortinkin. Hieno kortti, ai mahtava kortti. Kahvit mä just keitän, kello on tasan 6, tulee ihan just mä kerkin kahvit vielä juomaan, niin se kahvin aikaa, iltapäivä kahvin aika. Saa lukea videolla, hei niillä 22, luin iltapäivän lehdestä jou jutun siitä, kun sinua häiriköidään ja vainotaan. Aloin katsoa sun videoita YouTubesta ja minusta tuli fanisi, olet rohkeasti oma itsesi. Rohkeasti oma itsesi. Hiton itsesi. Joo, jatka samaan malliin. Mistä kahvimerkistä tykkäät? Eniten, onko sulla tehosekoitinta? Hyvää syksyä. Tehosekoitinta. Ei taida olla tehosekoitinta, mutta smoothiekone on ja no, kahvilaatu. Brasilia ja presidentti on meikäläisen parhaat kahvilaadut. Hieno tää postileimakin tässä. Kiitoksia postileimasta, hienosta kortista. Ai että. Sitten tuli tällaisia. Tää tuli tämmönen mainoslehti. Ja sitten täällä on täällä on tämmönen kirjakin täällä takana. Täällä on tämmönen kirjakin täällä sitten. Täällä on kirja. Viineistä viinein. 2018. Viinilehden vuosikirja. Mä en oikein noista, en sano mitään siitä, se tuli mainoksia. Suuri kirjakerhon mainoslehti tuli. Ja sit tuli joku tämmönen tuli. Naisellinen lehti. Täällä on kaksi naisellista lehteä. En nyt lähde avaamaan kuka tuli. Ja sit tuli, oi. Mitähän, minkälainen akuankka sieltä taas tuli? Tuli tällä hetkellä. Tämmöinen akuankka tuli. Tämmöinen akuankka sieltä nyt tuli sitten. Tupu, huppu ja lupu. Vaihtoehto elämää. Viimeisen kerran, pojat. Nyt kyllä siivoatte sotkunne. Tiskit kuuluvat tiskikoneeseen, eivät lattialle. Älä viitsi vaahdota akusetä. Emme me ole ainoita, jotka täällä sotkevat. Pulinat pois sitten, teette läksyt. Ja sen jälkeen suoraan nukkumaan. Pitähän meidän saada leikkiäkin. Olemme orjia omassa kodissamme, akusetä on armoton piiskuri. Miksi juuri hän on meidän huoltajamme? Roopesetä luona olisi helpompaa. Hän voisi palkata jonkun siivoamaan jälkemme. Entäs Hannu sitten? Hän voittaisi arpajaisissa uuden talon likasen tilalle. Minulle kelpaisi kuka hyvänsä. Missä vain olisi parempi kuin täällä. Pojat ajattelee lähteä pois. Brum brum. Wow. Mitä? Missä ihmeessä oikein olen? Missä vaatteeni ovat? Ja miksi näyttää sumealta? Kas nyt maailma kirkastui. Tämäkö on nuttuni? Kerrassaan merkillistä. Talo on jotenkin tuttu, mutta oudon outo ja hiljainen. Siinähän sinulle, että käy pöytään.
Etkö muista, mitä olet takonut päähäsi aikainen lintu varon nappaa? Sitten tossa jatkuu. Sitten tossa, kun tää nyt näki, en tiedä sitten onko tää unta vai mikä tää on sitten, että roopes, että jopas nyt, mitä sä olet kysyä, mitä sitä täät. Kummallinen kysymys, asun täällä sinun kanssasi, vai unohditko se, sen, sekin? Ai niin, olemmeko? Jaa. Joo, se joutuu roopeseran, roopeseran liuakse, muuttaan. Siitä ei se edentää, mutta ei tässä nyt muuta sitten ollutkaan semmoista ihmeellistä. Ihmeellistä. Avataan nyt tää yksi pakettikin vielä. Missä tässä vaan avataan ja katsotaan mikä tää yksi oli sitten. Tuo yhtä mä nyt avaan vielä. Vielä sitten avaakaan. No ei tässä nyt mitään sen ihmeenpäästen ollutkaan. Joo, ei tässä nyt sitten ollut mitään sen ihmeempää tässä lehdessä. Vähän tämmöistä koristeellisuutta ja joulukoristeellisuutta ja tällaista. Niin. Joo, ei mitään sen ihmeempää. Sitä lähtee katsoa nopeasti, mitä täällä pussukoissa on, niin saadaan kylmäämään. Pitää laittaa jääkaappiin. Tämmönen pitää laittaa jääkaappiin. Erittäin loistavaa. Maistuisi varmaan sullekin. Illan dokumenttia varten. Katsotte juomaa, että pärjää illan dokumentin aikana. Niin jaffa. Ja naamein täytyy laittaa kylmäksi toi jaffa. Nyt sitten kahvin kanssa. Nyt on kahvin kanssa tällaisia. Mini tällaisia. Maistuisi varmaan sullekin. Joo, sitten täällä on illaksi. Grillisipsi. Ja pitkästä aikaa tekstissä on natsopalloja. Three balls. Natso. Cheese balls. Juustoisia palloja. Ja sitten tämmönen pehmeä paketti. Pehmeä kahvi. Brasil kahvi eurolla. Litistää. Ja tää on pehmeä paketti. Sen takia tää myytiin eurolla pois, kun tää on pehmeä paketti. Koskahan tän päiväykset on menossa. Menee vanhaks. 20. tätä kuuta. Menee kahvi vanhaksi, pitää vetää aika nopeasti naavariin tää kahvikohta, ettei härskiinny kahvipilalle. Mutta tämmönen oli kauppakassikatsaus. Mä laitan näitä kylmää, näitä juomia, jotka kuuluu tänne jääkaappiin, ja otan nyt sitä kahvia. Nyt mä otan sitä kahvia. Tää kahvikuppinikin on pesassu kahvikuppinikin. Nyt mä tarvitsen sumppiakeen urakalla. Nyt otetaan kahvia siivouksen kunniaksi, kunnon kahvit. Mä sain kyllä siivottua, niin siitä siivoukselta mun piti sanoa, että sain kyllä siivottua. Sain siivottua. Vaikka se vähän näytti siltä, että mä en saa siivottua, koska se tiski-imuri oli vähän semmoinen, että se ei siivoa millään. Mutta silti. Silti se meni ihan mahtavasti toi siivous, meni ihan. Siivous meni ihan kohtalaisesti. Eikä siivouksesta sen enempää, että se onnistui ihan kohtalaisesti toi siivous sitten. Joo, ei tässä sen ihmeempää sitten ollutkaan. Mä vähän katsoin tätä, mitä tässä lehdessä oli, mutta
ei tässä lehdessä oikeastaan meikäläiselle mitään sen ihmeempää ollut, että ei ollut semmoista, mikä kiinnostaa. Ei nyt mulla, ei mulla nyt naisten vaatteet kiinnosta millään. Millään mitään naisten vaatteita kiinnostaa katsoa, mutta... Mutta ei mulla sitten muuta, niin sitten mä kipasin näitä luona. Mitäs täältä? Ai hitto! Mitä tää repustaa, kun painaa niin julmetusti? Painaa julmetusti tää. Mulla jäi tänne. Lompakko jäi tänne. Fanikännykkä, sitten mulla oli pelikortit. Oli pelikortit, jotka mun piti jättää pois. Ne unohtui noin pelikortit pois. Niin. Ja sitten mä pelasin tänään tuossa pelikoneessa 2 euroa, 2 euron kolikolla mä lähdin pelaa. Tai mä pelasin jo muutaman kolikon aikaisemmin siinä, eiku 50. Ensin mä pelasin 70 senttiä. Niillä ei tullut mitään, 70 senttiä. Ne pelasin pois. Sitten mä pelasin 2 euroa, 2 euron kolikon. Lähdin sillä pelaa. Ja sitten mä voitinkin pelikoneesta 13 euroa. Eli sit mä voitinkin 1, 2, 3, 4, 5. Ehkä noin kympin mä voitin. 10 euroa ja... ei ku 10 euroa 30 senttiä, joo. Suurin piirtein, kun mä pelasin sen 2 euroa 70 senttiä. Kun ekalla 70 sentillä ei tullut mitään, sit mä otin 2 euroa sisään ja otin 13 pihalle. Tämmönen tapaus tällä kertaa tässä, ja sitten katsotaan siellä loppuun nopeasti, mitä mä tossa hain. Tosta äitellulta hain. Tänään mä kävin hakemassa sieltä tämmösen. Mad Ranger, seikkailijan käsikirjaopas. Tommosen kävin hakemassa sieltä. Sitten mä kävin hakemassa sieltä. Mitä pitää lukasta, niin tämmösen. Mad Ranger, maailman selitys. Onks sulla tällaista? Oletko Mad Ranger funny? Tai taidanko olla? Ja sitten se yksi, mikä on pirun hyvä, on maa sinäkin, ruokakirjojen ruokakirja. Mätkuu, kynät nurkkaan, lupaa kaikki tästä. Ja vielä sitten yksi fanikirja, mikä täällä on. Kattokaas, mikä fanikirja meikäläisellä. Kyllä mä olen se todellinen kummelin fani, niitten oma kirja. Juman kautta Juunas, Juman kautta taas uusi kirja, missä välissä mä sen luen, kun yöpöydällä odottaa 3 lukematonta Pilteman katalogia. Just tästä kirjasta mä en osaa sanoa yhtään mitään. Tuija, täällä on monta ihanaa kuvaa. Helasta. Mahaan sattuu. Rivit hyppii silmissä. Ei saa naurua loppumaan. Se oli Potilas Saarinen. Ja sitten oli toi Sattoili Tuija, Jaakko Parantainen ja Matti Näsä. Sitten taas on tältä pirkanmaalaisen jätkäporukan videohölmöilyt johtivat suosittuun sketsikirjaan, menestyskuviin ja näytelmiin. Vuosien varrella kommelilta on syntynyt paljon legendaarisia musiikkia sekä yleiskieleenkin tarttuvia hokemia. Timo Kahilainen, Olli Keskinen sekä Heikki Silvennoinen Helaan ja Viiseen kertovat totuuden 85-vuotiaan, miten mummo Ahonen, Matti Näsä, Speedy sekä moni muu sketsihahmo sai alkunsa, mitä ohjelman nimeksi tuli juuri kummeli. Eikä kusipäät, miksi vihinen on aina alasti?
kummelit puhuvat rehellisesti, mutta pilke silmäkulmassa pitkän uran huipusta ja karikoista, jos olet aina rakastanut kummelia, tai jos et ikinä voit sietää sitä, tämä kirja on tarkoitettu juuri sinulle. Kirjan tuottajat Tuomas Marjamäki, 1978, ja tietokirjailija ja toimittaja ja Apulehden toimituspäällikkö. Näin tuli kummelin kirjaus. Kummeli! Kyllä pitää olla heti kummelikirjat ja madventureit. Ja nyt mulla on ruokakirja tässä näin. Kun mä sitä madcookia kattonut tossa, kun mä syön jotain, niin mä katson madcookia uudestaan läpi ne madcookia. Täällä kirjassakin on sitten täällä lopussa on toi mad DVDkin on täällä lopussa. DVD. Ja sit täällä lopussa on sitten nämä e-koodit löytyvät tästä kirjasta. Liitteenä e-koodi lisäaineet. Otetaan tästä nyt ensimmäisenä vaikka tämmönen. Mä heitän tästä nyt lonkalta. E290 hiilidioksidi. Ei tunnettua oireita. Käytetään lähinnä hiilipitoisissa juomissa viimeisissä ja tölkkimehuissa. Ommena happo. Niin. Se oli siinä. Sitten tulee toi 296. Omena happo. Ei tunnettuja oireita, mutta ei suositella. Pienille lapsille käytetään lähinnä tölkkikeitoissa ja siiderissä, kuivissa ja hedelmissä ja hilloissa. 330 on sitruunahappo. Sen mä osaan ulkoa. Se tuli mulle aina. Jotenkin se vaan pärähti ja jäi mieleen. Muita mä en oikein osaa noita muita. Muita noita! Sanoin noita e-koodeja, mutta tämmöstä nyt kahvia naamariin ja... Ai. Nyt sitä kahvia naamariin ja sitten... Oi. Ja pullaakin. Maistuisi varmaan sullekin. Sommoset kirjat mä kävin nyt hakeen noin mun kirjat tähän näin, että mä pääsen lukemaan noita kirjoja ja... Tätä mun pitää jatkaa lukemista tätä. Tää on seikkailupas kaikkeen. Matt Venture, ihmiskunnan ikuisen teemojen äärellä. Yli miljoona reissukilometriä auttaa ajattelemaan olennaista. Esimerkiksi sitä, miksi yksi kulttuuri pärjää huonommin kuin toinen. Mitä maailman kaikkeus rakentuu? Millainen on maapallon tulevaisuus? Mitä ihmismieli kätkee sisäänsä ja mitä on totuus tai onko sitä edes olemassa. Riku ja Tunna sekä laaja joukko asiantuntijoita, kosmologi Kari Eukvistiä, tähtitieteilijä Eero Valtaojaan, taiteilija Terike Haapojansta, tulevaisuuden tutkija Markku Vileniukseen ja maailman politiikan professori Toivo Toivaisesta. Rap-artisti Perfeeseen matkaavat maailman kaikkeuden ensimmäisestä seikkailijasta pitkälle tulevaisuuteen, eksyvät reitit varrella tieteeseen, taiteeseen, talouteen ja alakulttuureihin ja luosivat taas ihmismieleen kautta takaisin ihmiskuntaan ja yhteyteen. Matt Venture, maailman menestys on täydellinen seikkailu kokemuksia, mutta myös oivallinen tietopaketti inspiroiviin seikkailuihin kapakka- ja
kahvipöytään ympäri maailmaa Pohjolan kaamoisissa masentuville kirja muistuttaa, että maailma on lopulta käsittämätön ja kiehtova ja kaunis paikka. Seikkailu on alussa. On tässä näin. Seikkailu on alussa. Lukekaa ja ihmetelkää. Oletteko te niin kauheita faneja kuin meikäläinen? Kirja pitää olla. Muuten ei tule mistään mitään. Ja Matt Cook on... Kaikkien aikojen ruokakirja on Matt Cook. Ei muuta kuin tämmöstä tässä. Mä jatkan tästä ja katsellaan ne näkyvillä, että pitää kohta lähteä suihkuun, kun se tulee illan dokumentti, niin mulla on ilta dokumentti, sapuskat on valmiina, sipsiä ja kokista, niin sipsiä ja jaffaa, niin sillä päästään. Näin. Mutta ei tässä mukaan niin tämmönen tapaus tällä kertaa, ei muuta kuin mukavaa keskiviikkoa ja muista katsoa 21.00 TV2 Documenture. Muista katsoa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.